Ensimmäinen kvartaali, ollaan tuolla noin. Toinen kvartaali, ollaan täällä, nähdään mitä kuka tietää, mistä tapahtuu? Mitä tuskin tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Keskittykää nyt siellä! Ymmärrättekö yhtään, kuinka vakavasta asiasta tässä on kyse? Ymmärrättekö te? Onko tää nyt mitään kärry? Meitä lähtee duunit, meitä lähtee autoetu. Markkanen, sut lähtee autopaikkakin. Mä käyn vittu golfaamassa 2 viikkoa ja homma kusee näin pahasti! Ui eihän tästä oo mitään järkeä, jos emme käytetä tätä hyödyksi. Noni, tampiot, pitäis saada oikeesti jotain juttuja tapahtuukin täällä. Hei! Herätys! Ei tää oo mit! Mä tiedän vittu kesäloma-apulaisia, jotka saa parempaa sisältöä aikaa. Iltalehdessä! Tää on ihan hirvittävää skeidaa. Susta ei oo yhtään mihinkään. Onks toi nyt joku ratkaisumalli taas, hei? Joo. No niin, lähde mene. Lähtekää mene. Muka liian vanhoja omena varkaisiin. Heräämä kalliolta auringon säteisiin. Mennään katsomaan, mitä löytyy, jos lähdetään tänään. Mitä jos ei pelätä vaileta? Kumpi on järkevämpää? Kohdata katse vai katse kääntää pois? Pois vaan taakse jättää eilisen. Katso mitä huominen toissa ois. Helpompaa ottaa lento vaan kauas eikä jäädä lentomaan vanhoin. Sekä laaja funtsi tai jälkeenpäin. Mitä se otti, mitä se antoi? Omis maailmois kädessä Stella Artois. Entä jos tultaikois varjois? En mä oo kasvanut päivääkään vaikka on kasvanut paljon. Muka liian vanhoja omena varkaisiin. Herämä kalliolta auringon säteisiin. Mennään katsomaan mitä löytyy jos lähdetään tänään. Mitä jos ei pelätä vaileta? Oi niitä aikoi kun karattiin ikkunasta luvittaa. Juosti ulkona ilman paitoi. Vieläkin samanlainen nulikka. Tehän mitä huvittaa mentaliteetillä. Hiukset taakse kielillä lauantai-iltaisin. Vedetään kerrankin kun keretään. Kun kerran vaan eletään vähän sekavasti ilmaisin. Taas käydessä Stella Artois. Entä jos tultaipas varjoin? En mä oo kasvanut päivääkään vaikka on kasvanut paljon. Muka liian vanhoja omena varkaisin. Heräämä kalliolta, auringon säteisiin. Mennään katsomaan, mitä löytyy, jos lähdetään tänään. Mitä jos ei pelätä vaileta? Muka liian vanhoja. Heräämä kalliolta. Vanhoja omena varkaisiin. Heräämä kalliolta auringon säteisiin. Mennään katsomaan mitä löytyy jos lähdetään tänään. Mitä jos ei pelätä vai eletä? Herätys. Niin. Katso taulu. Olisiko mitä? Katso tonne noin. Hyvä.